Time is the reason why we fight to stay alive. Until the morning comes, it's a strife. But a shimmer in your eyes just makes me know. Time goes by as day and nights are turning into years. But lying in your arms, it's the place where I know that I am close. Kuka sä oot? Kristiina. Ja tämä on minun koirani Flip. Siis Tiko on mun koira. Et kuule, nyt oot ihan väärässä. Mennä. Flip? Toi nyt ei todista kuule hei mitään. Ihan Se oikeesti. ei. Sillä ei ole mitään väliä. Minun tehtäväni on nyt täytetty. Tuu äkkiin, Tiko. Time is the reason why we fight to stay alive.